Ollaan Isarjoen varrella ja tästä matka jatkuu tuonne Karmisiin. Ollaan matkustettu joku yli 3000 kilometriä ja tultu Sveitsistä ja Italiasta ja nyt ollaan tultu sitten Itävallan läpi tänne takas Saksan puolelle ja ollaan lähellä Garmischia. Tässä on tää Isarjoki, missä me uidaan tuon Münchenin puolelle ja se tulee täältä Alpeelta lähtien vieläkin tuolta taustalta takaa vieläkin kauempaa. On kylmää ja aika raikasta vettä. Aika hieno tommonen koski tossa. Tosta ei viittis mennä millään veneellä.